Moi. Tänään taas jatketaan auran parissa. Viimeksi mä sain tehtyä nuo työntövarret, niin nyt laitetaan ne kiinni. Mä tein siihen tollasen tellingiä valmiiksi. Tää on nyt 130 leveä tää aura tässä pöydällä. Mönkkäri on 110-120 jotain, niin tää on nyt on suurin piirtein mönkkärilevyinen nyt. Se on se minimi. Tai siis niin, minimi asento, missä tää nyt on. Se on se tehdasvehe, on 140 leveä. Että tää menee 10 senttiä pienemmäksi. Tai jyrkemmäksi tuo kulma. Niin, putket on nyt sisässä ja se jää sentin täältä päädystä. Täältä päädystä se on kaikki paras tukea toi. Tukee toi profiili. Tuosta keskeltä se ei taipu mihinkään kuitenkaan. Niin. Toivottavasti. Jos se rupeaa tuosta keskeltä taipuu sisäänpäin, niin sit hitsataan siihen lattaraudat tuohon kylkeen. Sit se ei taivu enää. Mut nyt laitetaan nää. Mä tein siihen tuollaisen tellingi, taisin sanoa. Ja tää on suurin piirtein mitatettu tähän pöytäälle, että on keskellä. Pitää vielä vähän mittailla tuossa ennen kuin hitsaa sen. Niin. Sitä se tosta kiinni ja mä ehkä hitsaan tähän vielä latan tähän päätyy, pystyy. Katsoin. Se tukis vähän alakulmaa, jos siinä olisi vaikka viinosti tälleen nää lattarauta tuossa. Mä voisin tosta leikata suoraan tuosta, mitä jäi tyhjää niin, tai ylimääräistä. Niin. Siitä saisi näihin sellaiset reunat. Vaikka kyllä toi 5 millinen kestää noinkin. Ei se ei välttämättä tarvi sitä, mutta katsotaan. Mut laitetaan nyt nää eka kiinni, niin tuo kävisi tuohon noin nätisti. Vähän se näyttäisi, että se olisi pikkasen vinossa. Tuo pitäisi saada ihan vaan aika suoraan. Niin joutuu vähän kääntämään sitten varmaan noin päin. Niin. Saa sen vaateriin. Muuten se olisi siinä aika liki. Kun tuon pitäisi olla tuon laipan pitää olla suorassa. Muuten se ei käänny tonne samassa suunnassa tonne suoraksi. Se ei saa yhtään heittää. En tiedä, olisiko mun tarvinnut pistää tonne rikat tonne väliin. Tuleeko tästä liian tiukka tollaan? Se haittaisi, jos siinä olisi ylä-ala suunnassa vähän väliä. No, katsotaan, niin mä tappaan ne tohon kiinni ja molemmat. Ja sit käännellään ja väännellään sitä, että se liikkuu nätisti, niin sit se on hyvä.
Noin. Nyt ne on hitsattu kiinni ja molemmat siivet liikkuu. Se ei mennyt toiseen suuntaan. Ihmettelin miksei se mene, mutta nää ottaa nää kumipäät täällä toisiinsa, niin nää pitää ajaa vinoksi nää päät tästä. Leikkaa niistä siivut pois. Mun pitää purkaa tää joka tapauksessa. Sitten voi samalla hioa sen ja leikellä noin ylimääräisesti pois siitä. Ja sitten tää tarvii ottaa näistä kulmista palaset pois. Koska se ottaa tuonne putkeen kiinni. Tosin se menee ääriasentoon, että sillä nyt ei ole niin väliä. Se on vähän muotoseikka, mutta siinä on sijoittavaa sitten noin. Pinnat pitää hioa ja mä jätin näihin pikkasen löysää. Jätin mutterit pikkasen löysälle. Pitäisi olla sellaista aika hyvät. No toi on tuo pääty tosiaan sellainen, että tekeekö sinne tukea vai ei. No, pitää miettiä. Tarvii nyt kuitenkin ottaa noi siitä irti ja mä saan sitten hiottua ton levyn ja tää tarvii varmaan ottaa toi tappi pois ja saa sitten hiottua tuoltakin noin kaikki paikat ja nostetettua palat pois. Mut tarvii merkkaa. No itse asiassa ei mun välttämättä tarvii merkkaa. Mä tiedän missä toi on tuo reijän paikka. Sitä ei ihan saa suoraksi. Näköjään. Tiedän menikö se vähän kauemmas mitä mä kuvittelin. Eiku itse asiassa se on. Mä en tiedä. Ei sillä väliä. Sen ei ihan suora tarvii ollakaan. Se vaan ottaa isommalta alalta sitten kun se on ääriasennossa. Joo, sellaan. Nyt tarvii hioa sen. Näyttää vähän paremmalta. Noin, nyt se olisi hiottu. Sitten mä samalla porailin noihin noin reijät. Siellä on nyt 5 sentin välein reijät. Ja sit mä vähän maalasin kehikkoa. Se ei ruostu niin paljon, että kerkeen sen maalaamaan sitten. Tai siis se on kivempi sitten maalata kunnolla, kun se ei ole ruosteessa. Toi ei haittaa toi spraymaali siellä pohjalla mitään. Tää vie se varmaan kotiin, niin mä saan lämpöisessä autotallista maalattua sitten. Mut siinä on tuet. Mä nyt en tehnyt tänne päätyyn mitään. Sitten tulee vaan painoa siihen lisää, jos siihen hitsaa jotain. Katsotaan, jos ei se kestä, se lähtee taipuun. Toi on suora levy. Mä saan sen toi tappi irti. Ja siipi ja kumi pois, niin toi levy on suora. Niin mun on tosi helppo se oikasta, jos se on kääntynyt kierroksi. Ja sit jos se taipuu, niin sit mä näen, että mistä se taipuu. Niin sit hitsataan siihen tukia. Estetään se taipuminen. Mut mä en usko, kun tuolla on tuo kumi tuolla alareunassa, että se antaa aina periksi. Ja sit kun se kääntyy tonne alle, toi on kevyt aura, niin se nostaa sitä ilmaa. Niin sen ei pitäisi mennä kierroksi. Nyt sen saa noilla tapeilla, sen saa suoraan ja sitten sen saa yksi tonne toiseen suuntaan tai tuilla. Tää on vaan tappi pois ja kaatuu tuohon, mutta se nyt ei haittaa. Tuossa on se maksimiasento ja sit se on suurin piirtein suorassa. Tuo toinen siipi taipuu tolleen samalla lailla. On nyt vaan, että mä en yytä siitä pysty vielä tekemään, kun mä en ole lyhentänyt noita kumeja tuolta. Mutta
pitää se tehdä sitten, kun kerkiää. Kun se on tällaisena veenä, niin se pysyy pystyssä. Ja nuo pitäisi olla oikealla korkeudella, nuo korvakkeet. Tuohon mönkkäriin nähden. Katsotaan, kuinka se siihen istuu. Muutetaan kuulee jotain. Lukot meni paikalleen. Se on oikealla korolla. Ja sitten pistetään tappi paikalle. Noin. Sitten laitetaan toi vinssin naru. Noin. Siinä on naru on paikallaansa. Siinä on ettei muuta tarvitse tehdä. Itse. Nousee ja laskee siitä. Nyt sitten periaatteessa pystyisi kokeilemaan. Tuossa on varmaan se normiauran leveys sitten. Hyvät nousee. Nivelpistepöly pitäisi olla periaatteessa korkeammalla, jos haluaisi, että se nousisi ylemmäs, mutta sitten tämä ei ole enää pystyssä tämä aura. Tämä on vähän sellainen kompromissi, että se melkein pakko laittaa tuohon noin.
ja hyvät vaikuttaisi. Sitten jos se haluaa irti, niin otetaan toi. Se naru pois siitä. Ihan sitä veen. Sitten mennään tuolta ottaa se vetokoukusta irti. Muuta kuin tiputtaa se tonne. Sitten pitäisi tehdä rakentaa siihen vielä sellainen. Saisi noin molemmat lukot, niin tuosta noin narulla tai jollain vairilla vedettyä auki. Mulla on vaan tällaiset vivut siellä nyt, mitä noin saa vapautettua. Periaatteessa siinä voisi olla vaikka akseli välissä. Se ei taida sopii olemaan tuolla, mutta no, pitää katsoa. Voisi sinulla olla ihan rautalangat tänne keskelle ja tuossa olisi lenkki, niin vetää siitä, niin se lähti silti. Mut siin se on. Sitten tarvii seuraavaksi purkaa se osiin ja maalata se. Ja noit pitää lyhentää noin tapit tuolta. Ne on liian pitkät. Ja sitten, no tomma hitsasin jo tuohon akselin päähän ja sitten siinä on kiristyspultti. Mä saan tuosta noin kirjoittua sen tapin, ettei se lähde karkuun. Ja sitten kun tapin ottaa pois, niin siivet menee tosi pieneen tilaan, ne käy päällekkäin. Ja sitten ainoa iso osa on tuo runkoputki tuolla mönkkärin alla. Siihenkin kun jos tekisi siihen sisäputken, niin sen saisi keskeltä katkaistua poikki. Tekisi siihen jatkon, niin sen saisi menee pienempään tilaan jos haluaa. Mutta rungo voi jättää mönkkärin alle, jos mönkkärin ajaa peräkärryä ja ottaa vaan tämän työkoneosan irti tästä. No sit voi periaatteessa, jos ottais ton tapin irti ja toi tulee ja toi tappi tuolta. No en tiedä, tää saattaa kyllä itse sopii peräkärryynkin tän lumilevyn kanssa. No, jos ei se sovi, niin tän saa kyllä purettua osiin. Se menee aika helposti osiin. Näihinkin jos laittais vielä lukot. Että se ei ole noilla pulteilla, niin ne saisi aika näppärästi irti. Se kävisi 16 millinen tappia sokka, niin ne saisi irti. Ja sitten tuohon voisi itsetä lenkin vielä päähän tuohon. Sen saisi siitä vedettyä irti. Mutta harvemmin sitten tarvii purkaa. Et yleensä se on tuossa muodossaan. Ja hyvä se on. Joo, nyt tähän jaksoon ei tule varmaan muuta, niin seuraavassa jaksossa mä sitten en tiedä kuvaanko mä sitä, kun mä maalaan sen. Varmaan en tiedä, onko siinä mitään kattelemista, kun mä maalaan sen. No, katsotaan, innostuuko. Ja sitten jos mä en kuvaa sitä, niin mä kuitenkin kuvaan sen jälkeen, että miltä se näyttää maalattuna. Ja viimeisen päälle, kun on kaikki on laitettu. Sesi, kiva kun kattelit. Ja toivottavasti tästä oli jotain iloa näistä videoista. Jos joku haluaa tehdä tuommoisen lumiauran, niin
Siinä on vähän vinkkejä. Tai siinä. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moi.